Hyvää huomenta. Uskoata jälkää Kiiskisen vierestä jälleen herätty. Mutta ei huolta katsojat. Kyllä tässäkin videossa tytöt pääsee rooliin, niin jaksitte katsoa. Parasta näissä aamuissa ehkä herää ja lukettiin kommentteja. Ja siellä oli yksi maailman ihanin kommentti. Se tulee tähän. Eka. Ja sitten Wit Mikko, meidän oma leffamies, oli lähettänyt meille 18 €, että juodaan vettä ja pidetään huolta nesteytyksestä, joten kiitos. Mä juodaan siis vettä, mikä on kunniaksi. 18 € vettä tänään. Kiitos Mikko, kiitos kaikki siellä ruudun toisella puolella. Joo. Pian mennään aamupalalla, sitten odotaan hetki poolilla. Mä hoidan mun kaikki, mulla on aika paljon rasti asioita, sä voit sillä aikaa editoida. Sit kun kaikki hommat on valmiit, niin sit me näet tytöt, että ne voi kärrättää sitä kanavaa. Vielä kauan on täällä, ne on joku alle viikon. Kolmas päivä lähtee. Ne lähtee kolmas päivä. Onneksi meillä jatkuu silloin pelit, niin saadaan siitä vähän jotain kontsaa. Niin joo. Mä ollaan niin kuseessa. Oikeesti, jos jotain hauskoja tyyppejä tulos paljon, niin tulkaa kärrää tätä YouTubea. Juu, nonni. Mennään syömään aamupala. Kiitti kaikille. Good morning. Good morning, good morning. Very good, thank you. Yeah. Very good. Yesterday night, good? Yes. Good party? We were watching the... In the temple there was the fire dance. Yeah. We were watching that. And Yeah. It was very nice. Yeah. Tää on tullut ihan hyviä kuvaa. Jep. Aika niinku kommentit aika järkeviä tässä yhä vielä jälkeen. Niin. Sengillä on huuma vähän laskeutunut. Mikäköhän se olisi tänään? Voisi ottaa kyllä kananmunia tänään. No mä... semmonen fruit plate. No mäkin vedän fruitin, niin vedetään sitten joka päivä sama. Jätkiä mulla on haistanut randomisesti mennään omalle propertylle. Joo. Onks hyvä? Mä en tiedä mitä tää oranssi on, mutta muuten ihan ok. Joo, moi. Joo, saatiin tuossa työt tehtyä suurimmaksi osaksi ja nyt lähdetään syömään. Niin, yllätys yllätys meidän uusien kavereiden kanssa, eli Kisen perhetuttuja. On oikeesti toinen perhetuttu. Voitapa nyt lähteä liikkeelle ekaan. Lääks mä nyt? Joo, lähdetään. Toivottavasti. Jes! Itto kun tätä ei voi zoomata, mutta täällä on aivan jäätävää ruuhkaa. Jep. Mä en tiedä, kun me ollaan mennyt tässä niin joka päivä, 2 päivää putkeen tyyliin, niin tässä ei ollut melkein mitään liikennettä ja nyt tässä on niin hirveä ruuhka, että jotain on tapahtunut. En tiedä mitä. Tää ainakin näyttää punaista kartalla. Jep. Ja ei taida olla väärässä. Joo. Kahtellaan miten tää tässä. Joo. Lähdetäänkö mekin? Mikä ydärit vilkaisee? Jos täältä pystyis pujottelee jotenkin. No päästiin ne vähän sen metriä taas. Voisin veikata, että jos olisi olemassa liikennevalot täällä päin, niin tätä ei olisi. Olisi hyvä kehitysidea. Indonesian presidentti, jos katsot tätä, niin laittakaa harkinta. Niin. Nämä autot siis tukkii aina, nää ties. Miksi ei kaikki vaan hommaa skootteri? Kun nää tiet on niin kapeita. Jep. Niin just ja just mahtuu 2 autoa vierekkäin niin kuin aina menee. Niistä välillä autot, vaikka ei olisi ruuhkaa, niin autot jumittaa, kun ei ne vaan maho. Niin. Nyt on kaikki autot menneet, jotka yrittää tätä hommaa. Taas pysähtyy, kun tulee auto. Jep. Menkää nyt, ei se siitä parane. Niin. Ja nyt pitää aina niinku pysähtyä. Jep. Tääkin, tuolla Adessa ei varmaan oo ketään, mutta nyt vaan ne odottaa mäessä, että kun tulee autot vastaan aika ohi. Selvittiin ruuhkasta. Selvittiin ravintolaa nimeltä Butter jotain. Ilmasta mainostusta osissaan. Moi. Moi. Mitä meni surffaus? Siis ihan hyvin, mut meikä kyllä ohti vähän. Me ollaan vedetty tässä pieni pohja. No mä olin surffannut. Tai jo toinen. Ja sitten tuli hetki, kun tuli tosi paljon isoja aaltoja. Joo. Ja sitten tuli tämmönen anssi ja sitten
se niinku lomasi siitä alla näin. Ja sit sen lauta, sen kun me surfattiin semmosilla vähän niinku pehmeillä, et ne ei satu niin paljon. Mm. Mut se surfasi semmosella kovalla. Niin sit se tippui siitä laudalta, sit se lauta, mä vaan näen kun se tulee sieltä poikittain mua päin, mä vaan poikki. Ja sit se tulee poikittain tähän reiteen, niin tää on vähän kipeä. Tuliko mustelun? No ei vielä. Mutta aluvaa. Sääriluun. Kuinka paha on, että et mun, niinku, mun tulee silleen kylmiä väreitä ja mun tärisyttää mun koko kehoa, kun mun sattuu niin paljon? No, siis aika normaalia. Aika. Joo, ja sitten... Mitäs sulla? No mulla meni ihan hyvin, tai siis en mä ollut niin hyvä kuin Allu, mutta mun siis koko tää niinku takajala täältä, siis mä en pysty istua tässä, kun ne on palo niin pahasti. Palo? Joo. Mut en mä, mitä mä olisin voinut tehdä? Laittaa nää pellavahousut sinne surffaamaan vai? Tai aurinkorasvaa vai? Mä laitoin aurinkorasvaa, mutta se lähti niin pois. Mä laitin naamaan just sinkkiin. Niin, mut kyllä mä muutaman kerran niinku pysyin sen koko aallon, tiedäks? Oliks se hauskaa? Oli, sika hauskaa. Oli oikein sika hauskaa. Kyllä mekin mennään, mutta tänään me ei kerätty. Joo, joo. Ei taas valehtelua. No kiire cap, cap camera again. Meillä oli oikeesti juttuja. Saatko sä ruokaa? En mä osta. En mä oikein. Mitä te otatte? No mä otan varmaan tommosen avocado chicken wrapin. No mä oon chicken wings. Eikö tulinen wings haastaa? No wings haastaa nyt kysytty kyllä joka videolla, että ehkä se pian pitää tehdä. Siis me voidaan sanoa, että nää on jotakin ihan... No ai niin, tais... mä unohdin taa. Mut jos ne ei oo tulisia, niin mitä sitten? Hi, I'm gonna take the hottest chicken wings there is with extra chili. Kelle se puhuu? Kelle se puhuu? Älä käännä sitä kameraa, kun yritetään kuvata tässä. Mikä häiritkö? Okay. Yes. Minkä te otitte? Mä otan ton avo chicken wrapin. Sama ilman kanaa. Elikkä avobrack. Avobrack, joo. Ehkä, jos ne tekee tän mulle. Sitten mä oon ottanut tällasen frozen daiquirin ja pina coladaan. Et vähän palovammat lähtee. No ettei tunne niitä enää. Mua sattuu Mitä? Siis tosi paljon koko ajan. Ja sä ne vaan turrutat itseään. Terveellisen kuulosta. Teillä on aika kivuliasta reissulla. Niin. Ei mun, se oli joo, mutta mäkin jouduin sinne aaltoon. Mä sain siis oikein turpaan niiltä aallon. Tuolle mantelen, mä päästään sillä serään. Mä olin oikein, joo, joo, joo. Te ihan aalto tulee. Se on siitä nää semmonen... Oikein, sä näet ihan valtaan, kun tuolla auto sattuu matkaan. Mitä pääse pois tälle? Joo, no, huomenna. Mun pitää, kun ne aallot tulee tietyt kohtaan, niin sit piti niinku mennä sinne sivuun ja sitten mennä sieltä tossa. Niin, ja Vieläkö se tuntuu? Mun piti sanoa jotain huonoa. Tuli paineet. Me saatiin vihdoin näyttelijöitä tähän. Näyttelijöitä. Me ollaan tosielämän hahmoja. Siis tajutte, että sit kun te lähette täältä saarelta, meidän YouTube kuolee. Me voidaan jatkaa sitä Suomessa. Sitten voitte mennä seuraamaan Allu ja Anni Vlogs-kanavaa YouTubessa. Joo. No mitäs muuta? Löydettiin aika paljon kavereita, ne oli amazed, kun hyvin me oltiin. Oikeesti. Tai Allu itse asiassa. Annikin. Se kerran mitä se sanoi se surfiopettaja? Se oli mulle näin, että Anni ei kuuntele mun ohjeita. Sit mä vaan, she's so tall. Sit vaan, is she like this in normal life also? Sit mä vaan, she likes to do what she wants. Sitten vaan, yeah, she looks like a boss woman. Se selittyy, miksi mä olin huono, kun mä en vaan pystynyt kuuntelemaan sen ohjeita. Ymmärrän. Joo. No niin. Logatkaa tän loppupäivän. Yes. No, yes. Eli... Yes. Me tehtiin aamulla joku ennen. Ei kun ei tehty. Taas alkaa. Tullut hyviä kommentteja uuteen videoon. Okei, okay, nyt loppuu. Moikka! Se mikä tulee tänään, niin siihen tulee hyviä kommentteja. Moikka! Mä en muista nyt ihan kunnolla, mitä kaikkea täällä oli. Mitäs kommentteja sä oot saanut? No, mä oon saanut yhden, joka oli aikea. Täydellinen nainen. Muut on poistettu. Se oli ainut kommentti, minkä mä sain. Täydellinen nainen. Seuraa isotele. No joo. Siellä taas kärrää. Hajoilen noille. On tyhti kärrää. Minä ja mun pitsi. Sanoppa käyttäjänimi kommentin. Pino 8651 ei oo bot. Niin, Miina ihan käyttäjäku.
I'll take Hawaiian pizza. So sorry, for the pizza we don't have to go. Then I'll take meat lover pizza. For the all pizza we don't have to go. Ah, okay. Then we are not ready. Then I have to take. Well, I think it's avocado chicken wrap. Yeah, and me also, but can you do this without chicken? Without chicken? Yeah. So just a wrap. Annin turhaa höpöttelyä lisää, kun aivan mahtavaa ääniä, hauskoja juttuja. Mä vastaan, se on ikään kiva. Anni ottaa nyt kameralla päiväksi. Katsojat toivon. Ei ole joku hyvä kommentti. Sano se kommentti. Mukavaa nähdä, että Ilarikin löytänyt pallit. Se toinen. Missä kehuttuu jotain? Kisen läpät kärrää. Ei sitä taas. Huono fiilis oli. Uni ei tullut ja katsoin tämän videon, niin olet oikein kyllä hymyilyttämään. Onko tulee uni? Bro! Hieno keho. Annin turhaa. Niin. Höpöttelyä. Sitten se jatkuu, mutta... Mutta tiesittekö, että on niitä ihmisiä, ketkä niinku... Puhuu vähän mut asiaa. Sitten on niitä ihmisiä, jotka puhuu paljon ja niille harvoin on mitään asiaa, niin mä oon se. Ja sit on niitä, kun mä et puhu paljon ja paljon asiaa. Ootteks te kuulla yhden? Tätä ei voi sanoa kameralle, kun tää ei oo ok. Laita kamera pois. Mä en sano sitä itse asiassa nyt vielä pitkä aikaa. Kamera voi olla. Kuvaa se salaa. Joo. Tää on ihan off kamera. Mä näenkin pilkkuu punainen palo ja mä käyn tiedä. Mikä palo? Painan pois. No niin, ja nyt se näyttää. Pistetään se nyt pois. Niin, sitten mä sanoin, että wow, and you're so good. Sitten vaan, yeah, I'm from Thailand, we don't have these big waves in there. Sitten vaan, oh, you only have tsunamis there. Mä sanoin alulle, että toi oli semi-törkeä kommentti. Sitten vaan, että yeah. Sitten mitä törkeä on pitänyt tänään leikkauspöydänä. Kisi oli kuvannut taas. Kisi ajattelee, oh, he's the boss. Mä menin vähän tunteisiin kyllä. Mä menin vähän tunteisiin. Oh, he's clearly the boss. No. Oh, yli. Siis faktoi. Miten niin ei? No. Perustele. Paikalliset fries, chicken ja... Niin. Nyt tulee paljon toivottu, vai mitä? Oliko sulla jotain? Siis kuvasitko nää sen, sen kun nää mukaan puhuit jollekin ihmiselle sen, että joo. Joo, niin. Elikkä Akseli1243 on kommentoinut aika paljon, niin kuin, että milloin tulisi Hot Wings-video. Niin, kuules Akseli, tänään on sun onnenpäivä ja tänään tulee Hot Wings-video. Joo, elikkä me pyydettiin, tässä kesti hetken tulla, me pyydettiin niin tuliset, että ne joutu hakemaan. Pellolta semmosia... Tuleeko nää pellolta? Pellolta semmosia tulisia kanoja. Tulisia kanoi, millä on syötetty chili niitten koko elämä. Et nyt se on niinku tässä lihaan tarttunut silleen. Sitten laittoi vielä tuohon semmoseen, mikä se on se kastike. Habanero. Joo. Habanero. Ja kastikkeen. Toi haiseekin jo niin pahalta, että mä en tiedä oikeesti. Sitten siinä on jotain Karolainen Reaperia laitettu sisälle. Joo. Hyi. Mut testataan nyt. Haluatko testaa aika? Mä en uskalle. Mä voin kuvaa. Haluatko testaa? En. Tytöt ei uskalle ees ottaa, kun toi haisee jo niin tuliset. Tää on aika kuumaa, mut jos tää on niinku... Tuli ei nyt, kun se on ihan chiliistä. Onko se vettä? En mä pysty enää varmaan. Laita vaan poikki. Laita musta chiliä. Tästä oli varmaan ihan hyvä. Yes.
Ei ollut klippa tällä kertaa. Se oli minä. Allu! Allu! Siinkin pervo! Hyvä editointia! Joo, kyllä me nää ruuat voidaan maksaa tästä, ei mitään. Jos meidän pitää lähteä muuten editoimaan varmaan nyt, ettei varmaan tänään tehdä enää mitään. Annapa se kohta. Juokse, juokse! Se on kuollut ilme. Joo. Seuraavana varmaan jätskiä. Mulle. Mä yritin kysyä tuolta tyypiltä, että missä on lähin food market, mutta se sanoi, että se on jossain 10 minuutin päässä. Niinku tuolla skootterilla. Niin... Jos se menee johonkin isoa. No mutta mä en oikein tiedä, tarkoittiko se niinku isoa. No tarkoittiko, jos sä sanoit 10 minuuttia skootterilla. No mutta mä en oikein tajunnut mihin suuntaan ja milloin. Niin mä en kehtaa enää kysyä. Mä et sä menet hoitaa tota. Kuka muu ei voinut hoitaa sitä silleen, että... Alsu, mä mietin hetken, mitä sä teet? Alsu kuvaa tissejä, part one. Näytän omani myöhemmin. Mm. Kannattaa katsoa näitä videoita. Niin, niin pitäisikö mennä johonkin isoon, mutta mä en tiedä missä se on. Mikä? No, food market. Kun mä kysyin tuolta, että missä se on, mutta... Mä maksan taas milli, niin mä laitan tähän kohtaan mainokset, niin kattokaa please painokset loppuun. Maksas toi miljoonaa? No siellä oli meidän juomalla. Tää on hyvä, kun noin kysyy aina silleen, että please check the orders. Se alkoi siitä ne ruuat, sit sieltä oli daiquiri, pina colada, sit tuli valkovenäläinen. Kaikki. No meillä oli hitosti aikaa ennen kuin noi tuli. Ei tarvii. Jos te esinette videolla, me saadaan enemmän näyttökertoja, me saadaan enemmän rahaa. No, me antaliin palkka, näyttelijä palkka. Ei tää mitään ilmastotyötä oo. Ei, ruokapalkalla väännetään jokainen. Moi moi. Hei, kiitos kaikille, kun katsoitte mainokset loppuun. Meillä on nyt ihan käteistä. Saadaan Allulle jäätelä. Yes! Yes! Eilen yöllä mä ehdotin Annille, että mennäänkö ottaa toiset jäätelöt. Ja mitä se sano? Ei tee mieli. Joo. Siis sä vetän nyt aivan ranttaliksi. Mä aion ottaa nyt jätskin. Joo. Olen viime aikoina huomannut, että tuosta leikkaamisesta on tullut huomattavasti rankempaa sen jälkeen, kun me tullaan aina niin näiden tyttöjen kanssa tekemisiin. Että joku siinä on, että tämä menee aivan ihan siis hirveäksi sekoiluksi, kun on niin kuin tällä porukalla liikkeellä. Kolmatta päivää odotellessa, kun he lähtee ja mun töistä tulee sitten helpommaa. Ilari. Joo, ei mitään voi. Nyt alkoi kuvaa. Niin. Much a grumble. Ja sitten tuli kysymys, mitä jätski satit. Ei nyt se esittelisi. Ei kukaan muu ei ottanut mitään. Kukaan muu ei ottanut mitään, mutta Annin takia pitää mennä kauppaa, että se on Macho Crumble. Nyt me lähdetään rannalle kattoo auringonlaskua. Nappi vielä päällä, uijuma. Saaks haistaa? Se maistuu kyllä. Miltä se maistuu? Matcholta. Matcholta? Joo. Nyt tippu kaikkialla. Ei nyt varovasti sen jäätelön kanssa, kun mua pelottaa. Nää on kalliit nää vehkeet täällä. Ei tarvi valehella. Tästä on ollut paljon puhetta, että kuulen koko ajan. Mut sitten kysymys kuuluu silleen, että kenen kanssa Teri makasi? Vastatkaa kommenteissa. Mä oon tyhmä jätkä. Turistit ei ymmärrä, että näitä niinku, ei mut nää on tämmösiä hidden gemejä, mistä jengi ei tiedä. Täällä niinku näkyy todella paljon paikallisia ihmisiä, mut sit kuitenkin niinku matkan johtajaa sitä aletaan kritisoimaan tästä. Mahtuis hartiat tosta? Hartiat varmaan eko ei. Nyt ottaa kyllä pahasti. Tää on liian pieni kuja meille molemmille. Ja näille vastaan tuli jokkais. Lähetäkö vaan mitäkö mä tekisit näitä sulle juoksamaan noita päin? No helppo juosta sivusta. Mitä noit tekisit siellä? No ei mahu ole. On se vaan niinku matkanjohtaja vimpan päälle. Muistakaa, että jengi tulee aina kritisoimaan teitä, mut menkää aina omaa polkua. Ja niinku näkyy, niin nytkin ihmiset vaan seuraa. Tässä on niinku suoraan nyt ihan puppu, eli täällä on oikeesti joku random mesta. Tässä on jotakin betonisäkkejä vasemmalla puolella. Tuossa oli joku hotellin respa.
oikealla. Ja tässä on niinku ranta. Ja tossa on tiikeri. Joo. Turistit johdatettu katsomaan auringonlaskua. Onko sää sun lempparipaikka? Ei. Onko jollain nyt netti? Joo joo, on on. Kuka ei? Mut rapu tulee mun kengälle eka. Kato! Rapu tuli mun kengälle. Sitten se toinen. Kuvaa. Onko? Ei voi laittaa YouTubeen noita. Ei voi laittaa. Rapua mun kengällä. Käykö sulla netti? Joo, ihan just. Jos sä haluut sen biisin, niin sulla pitää toimia nettiä. Yö. Musiikkikirjasto. Ne on käyttökelmättömiä klippejä, ymmärrät sä. Mitä jos me pullotettais tuo? Sä laittais sinne pulloon vähän vettä. Ja vietäisi tuon rapun Suomeen ja annettaisiin sille parempi elämä ja paremmat mahdollisuudet, parempi työpaikka ja yöpaikka. Joo. Toimiiko sulla netti? Mitä? Toimiiko sulla netti? Oliko sulla tämmönen mojito vai peach delight? Peach. Ne oli molemmat sulle. Kiitos. Provider. Mä en aio koskea tohon rapuun. Toi on hyvä kuva. Mä en halua tietää. Se kuvaa sun persit. Toimiiko sulla netti? Joo, mä laitan nyt biisin, kun mulla on netti, no niin moro. Mä laitan... Onks meidän tänään kontsaa jo? Ei. Minkä tytöt kävelet on? Mulla oli kysymyksiä. No otetaan vielä pari kysymyksiä, mä laitan nyt biisin aika hetkeksi. Läpi kaiken on menty. No palataan ne ravut. Kuulta. Joo. Voitko ottaa oikeet musta ja Annista vähän kuvia tuon? Joo. Tulla. Ei meidän pirseistä. Niin. Miksi jos mä voin tulla ottaa niitä tuonne toiseen suuntaan? Ei noin kauan. Mä vaan sanot niitä. Oota, mä sanoin niitä action. Katotaan mitä nää on. Se ne on kuvia. Se oli hänessä. Haluatko nää mun perseen? Joo. Eli Annin perseestä saa enemmän näyttöjä ja rahaa. Eikä saa. Ei saa. On muuten nyt on... Onks tää niinku nimeltään Golden Hour? On nyt muuten on. Se on se, että... On nyt muuten. Älä siellä lyttää. Onko tämä se Golden Hour? Mitä Golden Hour? Saisiko tähän ihan IG-sää? Oota, onko tämä? Huena aamut, eka... Eka Cliffo laittaa housut jalkaan. Me käytiin yöuinnilla. Clickbait. Tai tämä on aika hauska, koska kello tuntuu, että olisi 2 yöllä, mutta kello on 8 yöllä. Tässä voi kopiaa. Tässä ei mitään pyydä mun historia kyllä. Mulla on kysymyksiä. Onko teillä vastauksia? On. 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 Okei. Okay. Speed. Speed questions. Mitä tekisitte, jos saisitte nyt 1 000 000 euroa? Lentäisin businessluokassa Suomeen. En lentäisi Suomeen. Ostaisin jätskin. Kaupasta, mitkä on vaan käteinen, kun mulla ei ole käteistä. Mut ne miljoona tulee vaan tilille. No. Antaisin vaikka Annille. Mobile peillä. Moi. Ren. Sponsore. Yes. Käy. Joo. Onko mulla nyt muuta täällä? On, on. Toi oli ainut kysymys lopulta oli, että Cliffa kuvaa per... Noin, saatiin. Saatiin kuvaa. Ainut.